Heinäkuun helteillä voi kesämökillä tarkkailla myös luontoa, vaikka lämpötila onkin 30 asteen vaiheilla ja merivesikin melkein samoissa lukemissa. Laiturin vieressä kukkivat karhunputket kiinnostavat kimalaisia ja ampiaisia. Heinäkuussa on karhunputken hedelmiä ilmestynyt syömään tällainen iso vihreä toukka, jossa on mustan ja oranssin kirjavat raidat. Ruokahalu näyttää olevan melkoinen ja myös ulostetta tulee. Välillä on kuitenkin myös levättävä. Mutta mikä on tällainen iso toukka? Ötökkäkirja antaa pulmaan vastauksen. Kyseessä on maamme suurimman päiväperhoslajin ritariperhosen toukka. Tätä toukkavaihetta on luontokirjan mukaan edeltänyt jo mustavalkoinen toukka, joka on muistuttanut linnun ulostetta. Kirja kertoo myös, että ritariperhosnaaras on muninut munansa yksittäin ravintokasvin, tässä tapauksessa karhunputken varrelle, lehdille tai kukkaan. Muistammekin nähneemme ritariperhosen lentelevän joskus juhannuksen tienoilla, jolloin munat lienee munittu. Heinäkuun loppupuolella toukat lopettavat syömisen ja kulkeutuvat karhunputken vartta alas. On siis alkamassa koteloituminen. Luontokirja sanoo toukan koteloituvan ravintokasven varteen, mutta yleensä kauemmas syömäpaikalta.
Ritariperhosen sanotaan talvehtivan kotelona, kuten monet muutkin perhosemme. Kuitenkin esimerkiksi yleinen nokkosperhonen talvehtii aikuisena, esimerkiksi kellareissa tai ulkorakennuksissa. Myös monen tuntema suruvaippa talvehtii Suomessa aikuisena, puunkolossa tai muissa vastaavissa paikoissa. Meillä on myös perhosia, jotka eivät täällä talvehdi ollenkaan, muun muassa amiraali- tai ohdakkeperhonen, jotka vaeltavat tänne etelästä. Kadotimmeko me nyt sitten omat ritariperhosen toukkamme, kun ne lähtivät ravintokasvista maailmalle? Yllättäen tapaamme toukan laiturilta, jossa se hakeutuu laiturilankkujen väliin ja kiinnittyy siihen. Kuvamateriaalia ei ole siitä vaiheesta, kun toukka teki molemmille puolille eräänlaiset kiinnitysnarut. Seuraavana päivänä ei enää ollutkaan vihreää toukkaa, vaan se oli muuttunut mustaksi koteloksi. Laiturin välistä löydämme vielä toisenkin kotelon. Kun luontokirja sanoo kotelon talvehtivan suojaavan lumivaipan alla, taitaa näille koteloille käydä kyllä huonosti, sillä lunta tuskin kertyy laiturin lankkujen väliin ilman ihmisen toimenpiteitä. Katsotaan sitten keväällä, tuleeko näistä koteloista maamme suurin päiväperhonen, ritariperhonen.